USA-indeksin laskennallinen tuotto tällä hetkellä on mitä vähän 0 ja 2% välillä seuraavat 10 vuotta, eli äärimmäisen pieni. Voiko se kasvaa sitä enemmän? Voi, koska tällä hetkellä osakemarkkinat on niin irtautunut todellisuudesta, ja osakkeiden tuotot menee enemmänkin vaan rahavirtaa. Rahavirtaa menee niin paljon osakemarkkinoille, että käytännössä ne ei vaan tuu tällä hetkellä alaspäin ennen kuin rahavirrat kääntyy. Mutta yleensä tällaiset tilanteessa, kun on maailmanhistoriassa ollut, niin ei ole ikinä ollut semmoista keissiä, että kun osakemarkkinat on näin irtautunut todellisuudesta, mitä ne tällä hetkellä on, että se ei seuraava 10 vuotta ei tulisi 60% inflaatiokorjattua laskua. Ja voidaan tämä käydä läpi jossain vaiheessa, mutta muista 0 kertaa. Näin on tapahtunut monta kertaa, että arvostuskertoimet on niin korkealla kuin tällä hetkellä. Esimerkiksi Schillerin PE-luku, joka on 10 vuoden joka mittaa syklikorjattua vähän niin kuin PEtä, niin taitaa olla lähellä 40. Ja taas muista, joka ikinen kerta, kun maailman historiassa näin on tapahtunut, niin seuraavat 10 vuotta ollaan menty -50–60%. Eli siinä se.